All termites are destroyed. Termiitti kuoli. Ei se voi tulla, se on tules. Hyi saatana, ei... No eikö tule? Se on tules, miten se pääsee? Se tuli sieltä vasemmalta vittu. Niin mä sanoin, että sieltäkin tulee joku joo, mutta... Niin, mä luulen, että ei tuo ollenkaan sieltä ketään. No miten ne tulee tulen läpi vittu? No, ihana. Jaamar. On you red? Nyt center. Toi kulma on tyhjä. Tuon takana. Mitä vittua? Mikä saatana tuo? When it smiles upon us, rapper bass, psych major, 666, so we like danger, tough luck, life waster. If I get to know her, then I might save her. Stars in your eyes, let the moon talk. I can stay a while before I move on. Hoodie sleeves up, let the Kato vaan blitzia. Äärinä blitsiä vittu. Se tulee sinne! Mistä se tulee? Hyi saatana! Sieltä. En mä nähnyt siinä kleikkaa. No en mäkään kyllä nähnyt, jos ollaan rehellisiä. Niin vittu juutalainen Timote yhtäkkiä lähtee vittu lattiasta läpi ja keittiö.